Loistoboksin lahjakorttilaatikko on loistava lahjaidea, jonka avulla voit antaa unohtumattomia elämyksiä ystäville ja sukulaisille. Loistoboksi antaa lahjansaajalle valikoiman vaihtoehtoisia elämyksiä. Elämykset liittyvät lahjanantajan valitsemaan teemaan. Otetaan esimerkiksi hyvinvointi- ja kauneusteema. Laatikko on ulkonäöltään kaunis ja se on mukava saada lahjaksi. Laatikon sisällä on elämysesite, joka sisältää kuvaukset kaikista vaihtoehtoisista palveluista ja niitä tarjoavista yrityksistä. Tässä esitteessä on esimerkiksi kasvo- tai vartalohoitoja, urheilu- tai kuumakivihierontaa, uuden hiustyylin suunnittelua ja paljon muuta. Kaikki esitteen elämysvaihtoehdot ovat samanarvoisia. Lahjansaaja voi yksinkertaisesti valita haluamansa elämysvaihtoehdon ja käyttää lahjakortti sen maksuvälineenä. Koska kyseessä on lahja, ei lahjakortissa näy sen arvoa. Tällä hetkellä myynnissä olevat Loistoboksin lahjakorttilaatikot ovat hyvinvointi ja kauneus, joka sisältää teeman mukaisen elämyksen yhdelle hengelle. Irtiotto arjesta, joka sisältää 1 tai 2 yön yöpymisen 2 hengelle. Gastronominen elämys, joka sisältää illalliskokonaisuuden 2 hengelle.